hälyttää. Joo, haloo. No morjesta, morjesta. Kato, tarttis tehdä pieni unboxaus tässä nyt puhelimesta, niin pääsitkö paikalle? Mä tuun paikalle, joo. No niin, mahtavaa, mahtavaa. Nähdään ihan sekunnin kuluttua. No niin, okay, kiitos. Kuulemiin. Rakkaat Respawnin katsojat, tervetuloa mukaan laitearvosteluun. Tällä kertaa meillä on esittelyssä ja kokeilussa ja analysoitavana Honor 8X, joka on siis massiivisen kokoinen Honor 8. Mutta ennen kuin aletaan puhumaan tästä laitteesta, niin käydään unboxaamassa se. Aloittakaamme tästä sitten heti alkuun tämän puhelimen raudasta. Kristianessa jo mainitsikin tämän näytön, mikä on 6,5-tuumainen näyttö. Ja tämähän nyt on tätä nykymuotoa, eli kuvasuhteeltaan tämä pitkulaisempi. Muistatko, mikä kuvasuhde on kyseessä? En muista, mutta mä muistan, että se on 91% se koko näytön käyttöala. Kyllä, eli siellä on ainoastaan siis tuo kamera yläreunassa iPhone X-tyylisesti rakennettu. Eli siis tämä design on nyt se, mitä tämä jokainen se, puhelin, tai siis on mihin on menty. Eli kaikki puhelinvalmistajat niin, jostain syystä tuntuu tekemään tuota. Mutta tässä on myös sitten, ennen kuin mennään spekseihin, niin ylänänni, mikä sen nimi oli? Love voi tuunata sen tyyppiseksi, että mutta tässä on yllättävän suuri ylänänni. Joo, näytä tuonne kameraa, miltä se näyttää tässä se nänni. Tässä on ylänänni täällä ylhäällä. Joo. Upper nipple. Onko se suuri? On siis, katsos, kun OnePlus 6T, missä on nyt sitten vain tuommoinen yksi pieni lovi. Käytännössä vain se webkamera vai mä mikrofoni. Kyllä, joo, kyllä. Totta. Tässä se on vielä tämmöinen massiivinen, joo, melkein hevosen yksi kokoinen kolmas osa näytöstä, mikä on siis järkyttävän suurta nykystandardeilla. Niin on, totta. Joo, koska se on pieni muuten se OnePlus. Joo. Saat, täällähän näkyy normaalisti nämä kaikki kuvakkeet täällä yläreudassa niin kuin vanhaan hyvään aikaankin. Kellon aika ja kyllä, kyllä ja kyllä. Ja täällä näyttö. Ne vain menee nyt sitten sen mukaan, mikä meillä on taustana täällä, niin ne menevät sitten ovat sen taustan väriset. Ja näyttö. Love. Täältä voi mennä sitten lovea tunaamaan, eli täällä on piilota lovi, mikä käytännössä tarkoittaa siis sitä, että sinne tulee tämä vanhan aikainen koko yläreunan läpimenevä musta palkki. Ja täällä on sitten vielä jotain tarkempia mukautusasioita, joista ei minulla ole hajuakaan. No se tarkoittaa sitä, että miten se käyttäytyy noissa tietyissä applikaatioissa. Eli jos sä pelaat vaikka Assassin's Creed. Niin, eli niin se, sovelluskohtaisesti niin, päättää, onko lovi käytös vai joo, ei. Joo, se on ihan totta, koska jos haluat pelata, niin siellä ehkä haluat sen vanhan takaisin, koska pelit ei välttämättä tue. Niin, se on totta myös. Joo, eikä välttämättä näytä niin hyvältä, että jos sillä on nänni siellä yläreunassa. Olet aivan oikeassa. Tiesitkö muuten, että tämmöinen Texasin moottorisahan murhaajan tehty tämmöisen amerikkalaisen rikollisen kuin Ed Keenin mukaan, niin hän oli hän oli tehnyt murhaamistaan uhreista niin nännivyön. No jos mennään nyt siihen rautaan sitten, joo, eli tästähän löytyy, ei löydy Snapdragonia, mikä nyt suurimmassa osasta kilpailijoista löytyy, vaan löytyy Kirin 710. Never heard. Nauras on tosi juttu. Luin tämän itse internetistä. Kuulostaa eli aasialaiselta. Kyllä, se varmaan kirii siellä sitten mahdollisuuksien mukaan. Ja muistaakseni näytön ohjaaminen oli luokkaa GPU Boost tai jotain muuta typerää. Keskusmuistia, ei mitään hajua. Puhelimesta löytyy 64-giganinen 128-giganinen versio. Kyllä. Takakamera on, niitä on kaksin kappalein, oli 20 megapikseliä plus 2 megapikseliä. Kyllä, ja sitten on ja sitten etukamerana on 16 megapikseliä. Kyllä. Kyllä. Eli saa hyvät selfiet, näkyy rypyt ja kaikki. Kyllä. Voit ottaa sen mahdollisimman tarkan selfien itsestäsi, jossa on siis niin tarkka, ettei mitään järkeä, ja sit pistät beauty moden päälle, mikä blurraa kaiken. Niin, eli täysin siis plus minus nolla. Kyllä, eli 2 megapikselin riittäisi, mutta koska halutaan isoja numeroita, niin sitten mennään isoilla numeroilla. Kyllä. Siinä varmaan pääsääntöisesti raudan puolesta, mitä tästä luurista löytyy. Joo. Estetiikan puolesta sitten taas tässä on saksalaisen tämmöisen Dieter Ramsinin minimalistista design-maailmaa, ajattelumaailmaa kunnioittava muotoilu.
Käytännössä siis tuo näyttää täsmälleen samalta kuin Honor 8, 9. Siis 8 näköinen ja 9 näköinen plus sitten tätä iPhone X-ajattelumaailmaa tuon nänni-systeemin kautta. Eli siis tämä näyttää samalta kuin mikä tahansa puhelin, puhelimet. Eli iso näyttöinen puhelin. Kyllä. No siis... tässä on kyllä uskomaton twisti, kun katsot tätä. Näin se on musta. Joo. Sitten, oh fuck, it's blue. Se on sininen. Se onkin sininen, joo. Ja näitä värejähän on, niin kuin, siis Honorin tyyli on tota, harmaa, sininen ja punainen, joista punainen on kaikkein näyttävin. 15 kerroksista lasiratkaisua on tuossa, niin 15 lasin tämmöisellä leijerirakenteella on saatu tämmöinen efekti. Se on melko ohutta lasia. Se on varmaan aika ohutta, joo. Mutta tämä on jännä itse asiassa, että et kaikki valmistajat menee nyt tähän, että kun sä tiedät, kun sulla on tämän kokoinen näyttö, ja sitten sä hiipparoit tuolla kännispäiten pisin Turun yötä tai missä Raision yössä sinä niin. Tietenkin painelet. Ja sitten valmistajat on ollut, että saataisikohan me enemmän rahaa, kun menisi enemmän niin kuin lasiosi rikki, niin tehdään takakuori kanssa lasista. 15-kerroksisesta lasista. 15-kerroksisesta lasista. Niin. Täältä takaa löytyy tämmöinen pieni tuota viivake. Joo, se on tätä mistä lukee minimalistista designia. Koska enää ei saa tietenkään perkele takakuorta pois. Mä odotin, koska se tippuu. Sä heilottelet sitä kuin pelikorttiin. Joo, mulla on ennenkin heiloteltu puhelimia. No, on niin, kun enää ei ole takakuorta. Niin. Ei saada näitä CE-merkintöjä, kato enää minnekään piiloon, ne pitää tunkea tänne taakse, mutta näkyy nyt hienosti tehnyt tämän pienen erivärisen sinisyyden tänne, missä lukee nyt sen Honor. Huawei Technology Co. Ltd. Shenzhen 518129 PCR Made in China Model JSN-L21. Kinoittava. Niitä ei saada enää tietysti piiloon. Tässä ei ole sen tehty sitä, mikä johtuu varmaan lasista, mutta enää ei ole sitä ollut sitä takakuorta, niin joissain on lätkästy tänne taakse vielä tuo imeitarra. Joo, niin on. Esimerkiksi Samsung luottaa joo, siihen. Tässä ei nyt ole mitään, mikä nyt on sinänsä ihan mukava. Joo. Mikä helvetti on AI-kamera? Niinpä. Se on tosi ärsyttävää, niinpä. Että se AI-kamera on tosi niin kuin siis näkyvästi merkitty tuonne taakse. Se ei kiinnosta ketään. Se on ominaisuus, joka kytketään heti puhelimen käyttöönotossa pois päältä. Mitä tämä kyseinen nimittäin, laite, joo, ei kun siis, teknologia nyt tekee sitten? AI-kamera on tekoäly, joka yrittää arvata, mitä sinä olet kuvaamassa. Eli nyt kun mennään puistoon ja niin halutaan ottaa maailman hienoin puistokuva, niin tekoälykamera katsoo, että jes, puistossa ollaan. Puisto. Joo, värit. Eli siis... Eli saturaatio tappii, kontrastia vähän kehii. Sitten eli... mä otan selfien. Se katsoo, että jes, onpa karmivan näköinen kaveri. Vedetään noin blurrit tappii, posket punaiseksi ja saadaan vähän, ehkä vähän silmiinkin jotain syvyyttä. Se yrittää arvailla. Anna mä arvaan. Mä otan nyt itsestäni selfien AI päällä. Joo. Ja sitten se on, kato puu. Kyllä, eli metsään meni. Kato peruna. Joo. Vituuttaisi. Joo, ja näin käy. AI-kamera ei ole niin, tekoäly ei ole niin, ei ole mikään Skynetti vielä. Että siis... Se on melkein siis paremman lopputuloksen saa, kun ottaa AI pois ja sitten manuaalisesti säätää kuva, jos tarvii säätää. Siis kameraominaisuudet Honor 8 X:ssä on tosi hyvät, niin kuin aikaisemmissakin. Siis ton mäkin tähän välikommenttina annan. Honoreissa itse kanssa on tykännyt tosi, itselläni ei ole Honoria, mutta olen nähnyt ihmisten käyttävän Honoria. Niin kamera on oikeasti tosi hyvä. Joo. Ja niillä on helvetin hyvä emulointi niin kuin syvätevä tuohon aukon käyttöön. Joo, ja siihen... On, sen takia se on, kun tässä on ne kaksi kameraa. Juu. Toinen mustavalkoinen toki. Minullakin on kaksi kameraa, mutta eipä tee samalla tavalla. Joo, siis se on softallisesti tehty. Sitä syväterävyystehostetta voi säätää sen kuvan ottamisen jälkeenkin. Eli sä voit uudelleen määrittää, että mä halusin tarkentaa tohon, enkä tonne. Sellainen. Eli se ottaa käytännössä aina semmoisen normaalin kuvan, mutta sä voit säätää sitä aukkoa ja kaikkea sitten myöhemmin. Suorituskyky, eli prosessori ei ole mikään kaikkein paras, vaikka ei se nyt paskinkaan ole, mutta se on keskisarjalainen puhelin, eli siis jos... Väitätkö, että Kirin 710 jaksa? No tässä tapauksessa ei jaksa, nimittäin sitten kun pelataan esimerkiksi Battle Royale-pelejä, jos on ollut Fortnitea tai PUBGia vetästä ruokataululla tai bussissa, niin sitten joutuu frame droppeihin tyytymään, ettei ole niinku eikä parhaisiin grafiikoihin päästä. Sitten on ne kalliimmat puhelimet on parempia sit pelihommassa, myöskin tuo näytöohjain. Joka ei ollut GTX. GPU jotain. Niin. Random GPU. Joo, niin ei ole parhaimmillaan peleissä. Ja sama myös, että jos on paljon softia päällekkäin auki, niin sitten joutuu, saattaa tulla vähän yskähdyksiä. Joo. Sitten toinen iso miinus on toi USB-liitin, joka on siis vanhaa mallia. Kato perhana. Mikä se on? Tämä on, niin kuin siis... tämä on onko tämä mikro vai mini?
En mä muista. Mikro tai mini? Mutta ei ole USB-C. Ei se vanhin, ei se uusin, mutta se keskimmäisin. Joo, keskimmäisin. Ei se normi, mikä on tietokoneissa, vaan näitä pieniä. Ja mikä siinä on huonoa, on se, että se lataa hitaammin kuin esimerkiksi USB-C. Ja siirretään tietoa hitaammin. Ja sitten, se on valitettava. Ja sitten jos on esimerkiksi USB-C-liittimillisiä lisälaitteita kotona, joita haluaa tuohon kytkeä, niin ne ei sitten ilman adapteria mene tuohon vanhaan tietenkään. Sitten toi Huawei oma emukäyttis, eli EMU, niin se, ei ole, se on niinku tuollainen iPhone-henkinen. Tai siis, niin, siis Android-pohjalla, jonka päällä on sitten tämä heidän oma emu-UI-nsä. Mm. Kyllä. Joka on siis hyvin iPhone-henkinen. Eli tässä on niin kuin kaikki applikaatiot tulee yhdelle sivulle tai niin kuin yhdelle kerrokselle, kun Androidissa muuten niin ne on kahdessa kerroksessa. Että siellä on kaikki applikaatiot ja sitten on ylempi kerros, joka on niin kuin ns. Työpöytä, pikakäyttö. Joo, tällainen. Se on itse asiassa se on asia, mitä itse en Honoreissa pidä, koska itse on se, että haluan etusivun ne, mitä käytän paljon, ja valikon takaa ne loput, ja tässä ne on vähän siellä sun täällä ja pistetty kansioihin, ja ne on yllättävän hankala löytää, kun alkaa ensimmäistä kertaa käyttämään. Joo, ja kuvakkeet on tosi isoja, niitä saa kai tuunattua jonkun verran, joo, mutta silti lähtökohtaisesti aika rumman näköinen. Totta kai taustakuva vaikuttaa, kaikki vaikuttaa, mutta kuvakkeet on myös itsessään aika jotenkin kasarihenkisiä, eikä millään hyvällä tavalla, vaan ehkä enemmänkin ysärihenkisiä, että tulee mieleen Windows ME. Millennium Windows Millennium Edition. Mutta joo, kamerasta itse asiassa sen verran vielä, toi ei ole optista kuvanvakaaja. Nykyisinhän noissa kalleimmissa puhelinmalleissa on optinen kuvanvakaaja. Ja sitten kun ottaa pitkää Instagram-liveä, vetelee tuo kaupungissa kuvaa selviötä tai kuvaa jotain muuta systeemiä, niin silti saa niinku videosta helpommin stabiloidun. Tässä on digitaalinen, mutta se on digitaalinen. Eli digitaalinen on, ei. Joo, motion blurit. Se niinku zoomaa kuvaa ensin sisäänpäin ja sitten se laskee ja kalkuloi sitä, että mitenköhän tämä nyt olisi voinut mennä tämä liike, kun optinen sitten taas ottaa liikkeestä suoraan tasapainottaa sitä, eli kun mennään. Mutta jossain se näkyy se hinta, eli tämä on edullinen puhelin, tämä on keskisarjan puhelin, erittäin näyttävä sellainen, mutta sitten ne ominaisuudet jossain niin on vähän sitten rajoitetummat. Sellainen Honor. Kyllä. Honor 8X on siis ihan ok, jos ei ole tarpeena äärimmäinen suorituskyky. Ja isolla näytöllä varustettu melko peruspuhelin. Ihan näyttävä peruspuhelin. Niin. Hmm. Mukana tulee tuollainen lateksinen tai muovinen tai kuminen. Silikoninen suojakuori, että jos haluaa peittää tämän hienon 15-kerroksisen lasin. Meillä on lasia, mutta peittäkää se, ettei se mene rikki, että se näyttää vähän rumemmalta. Niin, mutta semmoinen. Kiitos tästä. Me palaamme ensi kerralla jonkun toisen laitteen tai jonkun muun jutun parissa ja siihen saakka sitten heippa vaan. Morjesta.